kanteen puolesta, niin sulla on vaikka 540 kiloa. Hyvä meininki. Kohta pitäis mennä. Olis teillä joku trollat vai? Ei. Väy. Nää lähtee, niin kuinka noiden perään mitä homma näyttää? Joo. Hienon näköinen kopteri toi. Nää hyppäs jostain matarempaa. Joo. Olis se tonni 600? Joo. Puoliväli. Niillä on liput vaan puoleen väliin. Me ollaan niin köyhiä. Lokki, lokki, minne lennät? Lokki, lokki, minne lennät? Lokki, lokki, minne lennät? Nokassa kalan pää. Minne lapset vaimo lokki jää? Sivet kuin lentäjän nuuta. Nokka keltaisena ja edessä. Viihty kalliolla edessä. Varokotka lokki, siellä ne ampuu. Ritsalla ja lokki verkolla. Jos tuntuu kaatopaikan kaipuu, palaa lokki kotio. Lokki, lokki, minne ennät? Alla on järven ulappa. Laskelut ja murtuu räpylä. Onko varisesta turvavyöksi? Pääsetkö sen kämppään yöksi? Kuinka kauan jaksat lentää? Varokotka lokki, siellä ne ampuu. Ritsalla ja lokki verkolla. Jos tuntuu kaatopaikan kaipuu, palaa lokki kotio. Lokki, lokki, minne lennät? Lokki, lokki, minne lennät? Oliko kiva? Aivan loistava. Mahtavaa, se meni hyvin. Uudestakin vetää vielä yksi. Niin, Kyllä. just sanoin, että seuraava hyppy onkin sitä tähän.